No mutta, aloha aalte amigos! Täällä oltais taas Räntsilässä ja kesä on kuumimmillaan. Ja kuten monet varmaan jo tietää, ketkä mua on pitempään seuraillu, että nuo hellelukemat kun nousee korkealle, niin se jollain tasolla vaikuttaa meikäläisen nuppiin. Nimittäin jälleen kerran tilanne on se, että Sierraan laitetaan uusi ahdin, josta suuri kiitos Max Speeding Rods lähti tukemaan tätä meikäläisen harrastustoimintaa ja toimitti mulle viimeisen päälle ahtimen, joka löytyy sieltä. Turbo on Max Speeding Rods GT3071 Racing Ahdin. Eli ihan viimeisintä huutoa oleva hyrrä, mitä vaan Max Speeding Rodsilta saa. Katsotaas nyt vähän tarkemmin, että minkälainen paketti siellä on ja mitä sieltä sisältä löytyy. Sen verran tuo asia kutkutti mua, että en mitenkään malttanut, vaan eilen jo kurkkasin paketin sisälle, että mitä sieltä löytyy. Eli paketti näyttää hyvinkin pitkälti samanlaiselta kuin mitä viime vuonna. Tilattiin silloin kesken kesään tuo ahdin, mikä on juuri nytten Sierrassa kiinni. Tämä on siis tosiaan GT3071 ja Racing Ahdin. Se edellinen ahdin, no mennään kattoossa ennen kuin kurkitaan tota enempää. Niin. Tämä on myös Max Speeding Rodsin tuote. Tämä on tota GT3076 ja tuo mikä tuolla on, niin on 71. Eli se on pykälää pienempi kuin tämä ja se on niinku Racing Series ja tämä on sitten Street Series. Eli tuo on niinku katukäyttöön suunniteltu ja tämä on sitten niinku ihan racing-touhuihin. Ja sen verran, että tämä homma nyt pitäisi tehdä todella nopeasti. Sikäli mikäli tuolla Sierralla meinataan tänä kesänä ajaa kilpaa. Se on vähän vielä auki se homma, mutta katsotaan ja koitetaan, että pystytäänkö siihen. Siinä nyt on ensinnäkin täällä varmaankin info tosta Max Speedingistä. No, täällä on panjapulttia, öljyn paluuta, paluun tiivistettä ja kuparirikkoja ja muita tiivisteitä. Joo. Täällä on tosiaan tietoa firmasta ja sen semmoista. Hyvää iltaluettavaa. Sitten itse tuotteista. Tämä kyllä helpottaakin tätä yhdellä kädellä toimintaa, että mä tän jo eilen alas. Todella kaunis tuote. Täällä on ihan billettisiivet ja hienosti kullattu. Tähänkin on tämmönen Max Speeding Rodsi kirjooteltu. Ja tosiaan tässä on sama homma, että tää on vesijäähdytetyllä keskiöllä. Ja tässä oli oikein niinku... No mä laitan tarkempaa tietoa tuohon viereen. Heidän nettisivuilta, eli mitat ja koot ja mitä kaikkea siinä ahtimessa on. Jeps. Semmonen hyrrä speksien puolesta. Miltä tää niinku ihan fyysisesti näyttää, niin tämähän näyttää ihan oikeasti racing ahtimelta. Pieni pakopesä, iso imupesä. Viimeisen päälle V-Pantaliitosta. Samoin tuo pakosarjankin laippa on V-bändi. Se on 2 tuumaa, tää on 3 tuumaa.
Vallekin on kauniisti kirjoitettu Max Speeding Rods. Samoin pakopesää. Kyllä. Semmoinen tuote. No nythän me voitais mennä vähän vertailemaan tätä ihan fyysisesti tuonne autoon, että kuinka paljon pienemmältä tämä nyt sitten näyttää. Ja se, mitä mä tällä nyt hommalla niinku tavoittelen, niin ainahan tästä autosta halutaan enemmän. Ja varsinkin kun nuo helteet sekoittaa mun pään ihan täysin, niin halutaan heräävyyttä. Katsotaan, minkälaiset lukemat tällä nyt saadaan. Ja tärkein asia olisi saada se heräämään aikaisemmin kuin tuo isohko hyrrä. Onhan tässä ihan on silmin nähtävä ero tässä pakopesän koossa. Muutenkin viimeistely tässä ahtimessa niin on kyllä paljon korkeampaa luokkaa kuin mitä tuossa edellisessä. Uskoisin, että tämä on tähän mennessä Sierran paras ahdin. Ja mikä vielä kaikista parasta tässä ahtimessa, niin se oli ilmainen. Kyllä. Ja todella suuri kiitos Max Speeding Rods. Käyköhän kattoo Max Speeding Rodsin nettisivuilta, että mitä heillä on tuotteita tarjolla. Sieltä löytyy siis vaikka ja mitä. Siellä on muun muassa näitä turboahtimia harrastajaystävällisiin hintoihin, kiertokankia, mitä käytetään Suomessa lähestulkoon. Jokaisessa rifterissä on semmoset, no ei nyt kaikissa, mutta suurimmassa osassa. Ja no sittenhän sieltä löytyy coilover-alustasarjoja ja flektejä, vaikka mitä. Käykää vähän tsiikailleen ja video alakuvausboksissa on sitten alennuskoodi heidän verkkokauppaan. Tästä ahtimesta sen verran, että kiireisen aikataulun vuoksi ja että tässä on vähän erikoisen mittaiset nämä V-panta laipat. Siis tämä pakoputkeen lähtevä on 3 tuumaa, mutta tämä V-bändi, tämä näin tässä tämä osa, niin on vähän erikoisilla mitoilla verrattain suomalaisiin V-bändi liitoksiin, mitä mä saan ihan kaupasta ostettua tosta noin vaan. Niin tätä joudutaan nyt vähän leikkaa liimaa askartele. Mutta sehän nyt on meille ihan normi juttu, että joka turbo ollaan aina hitsattu, niin eihän tää olisi räntsilää turbo, jos siihen ei olisi itse hitsattu jotakin. Ja muutenkin tämähän ei ole hukkaportillinen malli, eli ajatus on käyttää jälleen kerran tätä samaa ulkoista hukkaporttia mallia samaan tyyliin, eli suoraan pakopesään poraten ja hitsaten. No, tämä on tosiaan sitten pakoputkelähtö 3 tuumaa ja mikä tulee pakosarjaa, niin se on 2 tuumaa. Ja tämä 2 tuuman laippa on niin erikoinen verrattuna tähän laippaan, että todennäköisesti tämä sitten tuosta katkaistaan ja siihen hitsataan tämmöinen palikka sitten kiinni. Toinen puolikas tietysti pakosarjaa ja toinen sitten tähän itse ahtimeen. Ja tossa on kanssa suomalainen 3 tuuma V-bändi liitos, niin sekin laitetaan tänne näin. Mutta joo, semmoista tällä kertaa. Ja tosta nyt jos katsotaan noita viime vuodenkin penkkilappuja, mulla on tässä 2 lappua. Tämä oli alkukesästä, tämä oli loppukesästä. Ja tämä oli sitten tällä Max Speeding Rodsin ahtimella, mikä on autossa juuri nyt tällä hetkellä kiinni vieläkin. Niin mitä saatiin karretiahtimella yhden paari ahtopaineella, saatiin 296,4 hevosvoimaa. Vääntöä 430 newtonia. Sitten tämä karrettihan räjähti Juhannus Madnessellä rikki. Päivitettiin kesken kesän sitten tuohon Max Speeding Rods GT307 ahtimeen.
Sillä saatiin 328 hevosvoimaa. 435 newtonia vääntö. Sama yhden paari ahtopaine oli molemmilla. Niin nyt tuolla uudella ahtimella vihdosta viimein nostetaan sitä ahtopainetta sitten yli yhden paarin, että säädetään se nyt täällä tallilla ensin yhteen paariin ja tehdään semmoset jutut, että me voidaan penkissä se sitten muuttaa helposti sitä ahtopainetta 1.2 1.3 paariin, jotta nähdään minkälaisia hevosvoimalukemia sillä sitten saadaan. Mutta edelleen painotan, että kaikista tärkein asia olisi saada heräämään tuo turboahdin aikaisemmin kuin mitä tuo nykyinen. Nykyinen herää 4 tonniin, niin jos tuo saatais heräämään jossain 3 tonnin pintaan, niin olisin kyllä äärimmäisen tyytyväinen. Mutta nyt, kun meikäläisellä rupeaa olemaan ihan tosissaan kiire jo tämän homman kanssa, niin mä rupeen kuule painaa sitä nytte. Eli seuraava askel, kuten tässä nyt kuvassa jokin vähän näkyy, niin mä oon tätä jo aloitellut. Madnessien jälkeen purkanut tästä syyläri, kuuleri, paketin pois. Laturi suli siellä rikki siellä pesämäellä. Sekin vähän hankaloitti asioita. Täällä on hiilisillä piuha poikki tuosta. Samoin tämmönen jänniten säädin kikkare on sulanut aivan huonoksi. Niin tässä nyt samalla sitten tietysti kun tätä turboremonttia tehdään, niin tänne tehdään sitten, tämä oli juuri vaan laittanut, en millään vielä kiinni. Mutta tehdään tänne tämmöiset kunnolliset lämpöpellisysteemit, että saataisiin se tuo laturikin pysymään vähän pitkäaikaisempana. Ja jäähdytystä yritetään parantaa. Ja tehdään tänne syylärille ihan kunnollinen tuulitunneli. Tää on tämmönen hätsyn pikaa nopeasti väsäilty. Niin tuota, siihenkin tehdään kunnollinen systeemi sitten. Toivotaan, että kaikki menee hyvin ja asiat hoituu nopeasti, että päästäs mahdollisimman nopeasti sitten sinne penkkiin ja ajamaan. Näihin sanoihin, eiköhän pistä timelapse pyörii. I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and so, hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I'll be on the path. I just gotta get it cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I'm gonna be when I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town cause I gotta be that king in the ring. And I'm not getting mad when I'm back with the will. Cause I am just up on the journey, you just know that I'm just going insane. When I do, I could never get no sleep. Cause I just need to get it, man, I need to be the thing that I just painted out, man, you will go see. Hieno. Tosta vois vähän mirklata, kun vähän tuli paksulti. Every single day, I'ma kill this competition.
addiction, cause I'm going so insane. Hey, I really got what's saying. Yeah, I guess really ran through the pain, but I'm just back on my path and I fixed it now. It's really all okay. So I ain't gonna waste my chance and just my time. So I'ma be a monster, I'ma kill him, this is mine, yeah, yeah. Fire, I got a million desires that I just need to go achieve. I just need to acquire, so I've been climbing up this ladder. Yes, no niin, moro vaan. Tulihan se perjantai nyt vihdosta viimein. Joo, noin, aika hikistä meininkiä on nyt tällä viikolla. Varsinkin tuolla duunissa hallissa painaa uutta remonttia, niin kyllä on hikivirrannut. Mut joo, nyt kun viikonloppu koitti vihdosta viimein, niin eiköhän paukutella tämä sierra nyt tästä sitten loppuun, että saataisiin käymään ja taas liikkumaan ja joo, no ostin nyt kuitenkin sitten viikolla ihan uuden laturin varmuuden vuoksi. Sitten tietysti öljyn tuloletku. Mä en enää jaksa leikkiä noiden AN-hommien kanssa, niin tämmösiä ihan kunnollisia hydrauliikkaletkuja saa sitten IKH:lta teetettyä mukavasti, eikä maksa paljon. Tossa on uusi syylerin korkki ihan sitä varten, että tässä on termostaatti ja tuossa saattaa olla jotain hämminkiä tuossa termostaatissa. Niin, ei ollut kallis sekään, niin eiköhän panna vaan uusi. Joo, meitsi rupee nyt kyllä sitten, mistähän mä nyt oikein aloittaisin. No mitäs muuta? Hei, mähän hommasin niin näitä vesilähtöjä ja kaiken maailman niitä. IKH on kyllä hyvä paikka nuihinkin. Uuden ratin. Luisin ratti. Semmonen. No, avataan nyt tämäkin. Tämmöinen syvä malli. Ja otetaan toi suoja tuosta pois. No niin. Tuommoinen luisiratti. Pikkusen kun on viimeisen päälle nuo tikkaukset tuolla. Mä vähän niinku ajattelin, että ajellaan jatkossa hanskat kädessä. Niin tuossa pysyy oikeasti hanska. Eikä tämmössä nahkapintaisessa. Tääkin on luisin ratti, tää vanha ratti, että. Ja nyt kun mä hommasin tuon syvän mallin, niin täältä voidaan heittää tuo spaceri tuolta välistä pois. Oho, sinne kyllä meni joku kenttä. Professional maalari. Perimat. Tuota noin. Lauantai-ilta ja kello rupeaa olemaan kohta 10.
Koko päivä on painettu Tommin kanssa ja tosi kiva, kiva homma, että tulit jeesaamaan Tommi, että arvostan suuresti. Auto rupeaa olemaan tosi hyvällä mallilla. Just äsken vaihdettiin tänne takajouset mallia, Sierran vakiojouset. Uskokaa tai älkää, niin semmonen homma tehtiin. Siinä oli tämmöiset madallusjouset. Niin näissä on pikkasen ohuempi lanka kuin ihan Sierran vakiojousissa. Ja se tuntuu, että näille tehoille niin siinä oli ehkä karvan verran liikaa sitä squattausta siellä perässä, että se niinku oikeesti haukkas kyllä pidolle hyvin. Mut kun voimaa on rajallisesti, niin täytyy rajallisesti sitä pitoakin hakea sitten. Kokeillaan noita ja otetaan ajoreissulle nuo vanhat mukaan, että jos se tuntuu aivan kauhialta nuilla, niin aina voi palata takaisin. Turbojuttu rupeaa olemaan niin hyvällä mallilla, että auto on käyteltykin jo tänään 2 kertaa. Öljyt vaihdettiin ennen kuin pistettiin edes kertaakaan tätä käymään. Ja ekan kerran kun tosiaan pistettiin käymään, niin tämä vuosi tämä polttoaine suodatin täällä, niin sen takia sitten piti se purkaa ja kasailla uusiksi. Ja nyt se ei enää vuoda. Ja tähän kaikkia. No monia pikkujuttuja tuolla on touhuttu kyllä tänään. Ja sit saatiin tuo Flektillekin tuulitunneli. Se on tällä pihalla, kun mä sen maalasin. Ollut kuivumassa varmaan parisen tuntia. Mut tällä tätä hammerite silverillä vedettiin. On tää ihan hieno, kun tää on tämmönen vähän niinku efektimaali olevinaan, mutta tää on ainoa efektimaali, minkä mä osaan maalata, niin siksi mä tällä vedin. Semmonen. Ja se on ihan peltiä. Ihan peltiä on. Ei oo alumiinia. Ei ruvettu nyt sijoittamaan tuohon rahaa, kun kyllähän toi nyt ajaa asiansa. Toivoisin ainakin niin. Joo. Minkähän mä tästä nyt siivoilen ja pese käsiä ja naamaa ja sitten homman nimi olisi semmonen, että huomenna täytyisi varmaankin mennä tuonne firmalle nosturille käymään sen verran, että vaihdettaisiin vaihelaatikko. Tuo kolmosvaihe rutisee tuossa askissa ja se nyt on ainakin päästänyt sieltä aika huolella öljyä pihalle sieltä vaihelaatikosta. En nyt ole tutkinut, että onko se vaihelaatikko mennyt halki vai onko siinä Stefasta, kun se vuotaa vai mistä se vuotaa, mutta joka tapauksessa tuolla noita. Täällähän näitä nurkassa täällä paskakasassa. Tuossa on yksi ja tuossa on ainakin toinen. On tuossa kolmaskin aski. Eiköhän niistä joku laiteta sinne. Toivotaan, että se vähemmän rutisee ja vähemmän vuotaa öljyä kuin tämä. Jes. Mut huomisiin.